Mordor, jos mä sanoisin, että mä en oikein tykkää mansikoista niin paljon. Mä pidän paljon enemmän omenatarhoista. Niin joku vastasi, että mitä helvettiä? Siis sä varmaan tarkoitat, että sä et tykkää mansikoista, kun sä tykkäät omenoista. Ei. Tämä on juuri se keskustelu, jota mua ottaa siihen niin kaaliin, jos nyt vihannesmetaforilla jatketaan. Eli julkisessa keskustelussa, no enkä puhu pelkästään somekeskustelua, ihan mediatahoja, päättäjiä ja näin edelleen, niin aivan eri mitta-asteikkoja, mittaluokan asiat jotenkin tuntuu ottaen toisistaan erää. Ja mun mielestä tämä mansikka vs. omenatarha on aika hyvä esimerkki siitä, että kuinka pöhköltä se kuulostaa. Kuten vähän tämä, jossa keskustellaan Ukrainasta, esimerkiksi siitä, että oliko jotkut ukrainalaiset poliitikot, ukrainalaiset toimet ärsyttäneet venäläisiä. Siis ihan hyvin mahdollista. Joku ukrainalainen poliitikko tai ihminen tai muu on saattanut sanoa jotain hyvin ala-arvoista venäläisistä tässä viimeisen muutaman vuoden aikana. Ja tällaisia niin kuin mielipiteitä, mitä sieltä on tullut, niitä on pohdittu, että voisiko ne olla syynä siihen, että Venäjä päätti tulla sinne tappamaan ja raiskaamaan todennäköisesti tuossa järjestyksessä kaikki siviilit. Oikeasti mansikka, omenatarha. Se, että me edes tuodaan näitä samaan kontekstiin noin varovattomasti, on mun mielestä huolestuttava esimerkki, koska toisella tasolla on ala-arvoista käytöstä. Mä uskon oikeasti, että Ukrainassa joku saattanut olla helvetin ala-arvoisesti venäläisistä jossain kohtaa, sattuneista syystä, Holodomor, jotain muita, jne. Mutta ei sillä ole mitään tekemistä sen kanssa, että joku käyttää väkivaltaa. Tai pelataanpa toinen tutumpi esimerkki. Kaivoin tähän peräti tällaisen ruutukaappauksen. Hän sytytti Ruotsin mellakat. Äärioikeistolainen Rasmus Paludan ja näin edelleen. Koraanin polttelija kaveri. Ja niin kuin, voi helvetti. Okei siis, MTV-uutiset koitti saada klikkejä ja epäilemättä sai. Nyt minäkin kävin tällä sivustolla tämän myötä, mutta siis voi helveti helvetti ihan oikeasti. Rasmus Paluna, mä paljon hänestä tiedän, en oikeastaan ollut juuri kuullut ennen kuin lueskelin, mitä nyt sitten Yle MTV tällaiset muut siitä kirjoitti. Ja siis se on selkeästi mulkku kansankieltä käyttäen. Siis se on tyyppi, joka ei osaa käyttäytyä, se on ala-arvoiset käytöstavat. Mä keksin lukuisia tapoja, miksi Koraanin polttaminen on ihan helvetin typerää. Täysin niin kuin, sillä ei ole mitään pointtia tai tarkoitusta. Mutta se on jälleen kerran tällä tasolla, se on sitä käytöstapaa. Se äijä ei osaa käyttää, ei todellakaan osaa käyttäytyä. Sitten toisella puolella sulla on kavereita, jotka yrittää murhata poliiseja. Ja ihan juuri noin, nyt kun luin nämä tuoreimmat jutut, ja esimerkiksi Ylen radiouutisissa, mutta ei Ylen nettisivulla, kerrottiin jo tässä vaiheessa, että sitä epäillään, että tällä Rasmus Paludanilla ei ole itse asiassa mitään tekemistä näiden mellakoiden kanssa, että se on jokinlainen jengitappeluottelu vastaan poliisi, joka nyt sattumalta sitten sattui tähän samaan aikaan, tai se otettiin hyvänä tekosuun, että hei, nyt aloitetaan kunnon sota jälleen kerran siellä, että sillä ei olisikaan mitään tekemistä. Yksi ajatus, siis tämä tuli Ruotsista joltain poliisi-immeiseltä tämä näkökulma siellä. Mutta että me edelleenkin ollaan vaita kirjoittaa, puhumattakaan nyt kun sä meet someen, tai puhumattakaan kun sä meet johonkin populistipoliitikkoon, niin siellähän käytännössä todetaan, että tämä tanskalainen mulkvisti, niin hänen syytä on kaikki. Se, että toinen rasisti on olemassa, niin sen ansiota on kaikki paha, mitä tapahtuu Ruotsissa. Mitä hätää siellä ei olisi, jos ei olisi tällaista tanskalaista natsia siellä paikalla. Joo. Mutta ihan kun tämä mitta-asteikoiden sekoittaminen ei ole tarpeeksi se ongelma, niin tässä tulee myös, kun tässä ruvetaan pohtiin keinoja, ja niin kuin, että mitä tästä, että mitä me voitaisiin oppia tästä, mitä me vältettäisiin, että tämä sama tapahtuisi uudestaan, niin voi veljet, siinä kohtaa menee vielä mielenkiintoisemmaksi. Ja kun mä sanon mielenkiintoisemmaksi, että joo, siis mua kiinnostaa oikeasti tämä niin kuin traagiset, hyvin paskamaiset jutut maailmassa, mutta ei millään iloisella tavalla mielenkiintoiseksi. Kun ruvetaan pohtimaan, että miten tätä vaikkapa näitä Ruotsin tapahtumia vältettäisiin uudestaan, niin hyvin paljon tulee, riippuen nyt taas kuinka uskottavalla tasolla päättäjä on, että ehdottaako se sitä, että kaikki natsit pitäisi tappaa vai pitäisikö vaan kaikki natsit heittää vankilaan vai pitäisikö kieltää niitä pääsemästä tai näin edelleen ja pitäisikö sakottaa YMS. Että niin kun ajatellaan, että
sillä tavalla vältetään nämä. Ja siis, okei, mä en ole salapoliisijuttujen sanoen mikään suuri ystävä, ja mä en tiedä, onko suinkaan alkuperäistä Sir Arthur Conan Doylen käsialaa tämä sanonta, että kun eliminoidaan mahdoton, mitä jää jäljelle, epätodennäköinenkin, niin täytyy olla totuus. Mutta tätä samaa ajatusta vois hiukan miettiä tässä. Eli okei, mun mielestä mahdottomaksi voisi, tai ainakin Jukolat sietäisi laittaa sen ajatus, että poistetaan perustuslaista mielipiteen vapaus, poistetaan uskonnon vapaus perustuslaista. Tällaiset jutut, niin kun, ne on täysiä mahdottomuuksia. Ja kun me lähdetään siitä, että on mahdotonta ajatella yhteiskuntaa, jossa uskontoa ei saisi rankastikin kritisoida. Mä korostan, uskontoa ei uskonnon harjoittaja. Tässä on pikkuinen ero. Uskonto on organisaatio, suurin piirtein yritykseen vertaantuva. Uskonnon harjoittaja on ihminen, ihmisen on ihmisoikeudet. Ja me lähdetään siitä, että okei, uskontoja saa vastakin arvosta, uskonnosta saa erota ja näin edelleen. Niin silloin sitä putoaa kaikki pohja. Jo kaikki pohja ajatukselta, että me voitaisiin jotenkin estää tätä tanskalaista mulkkua ilmaisemasta mielipiteitään typerillä tavoilla. Ja kun me hyväksytään, että se on mahdotonta, niin se tarkoittaa, että meidän pitää kääntää päätä siihen toiseen kulmaan. Eli siis näihin henkilöihin, jotka päättää käyttää väkivaltaa ilmaistakseen mielipiteitä. Ja se toinen osa keskustelua, sillä ei ole mitään merkitystä. Siis ihan oikeasti, sillä ei ole mitään merkitystä, kuinka surkeasti käyttäytyvä tanskalainen tai vaikka minkä maalainen tyyppi käy siellä käyttäytymässä miten törkeästi tahansa. Sillä ei ole väliä. Se on pois keskustelusta, koska on täysin mahdotonta ajatella mitään toimia, jolla hänen olemassaolo ja mielipidevapaus voitaisiin kieltää, koska jos niin tehdään, niin silloin me kielletään koko pohjoismainen oikeusvaltio. Myönnettäköön, että siinä on tiettyjä ongelmia, mutta tätä on kuin peruslähtökohta. Eli meidän on se mahdoton, ja sitten joudutaan kysyä niitä vaikeita kysymyksiä, mitä hittoa tälle pitäisi tehdä. Ei mulle ei ole mitään maagisia temppuja. Mutta mä ehdotan, että jos se keskustelu lähtisi siitä faktoista, että mitä ei ainakaan voida tehdä, niin sen jälkeen rupeaa aukeamaan niitä, mitä voidaan tehdä. Mutta yhden ajatuksen mä vielä heitän tähän, että tämä on pikkusen tällainen ympäripyöreinen, niin kuin ne yleensä tuppaa olemaankin, mutta mitäs jos ongelma on esimerkiksi Ruotsin valtion toimelta, että he ei ole esittänyt näille henkilöille haasteita, on tarjonnut turvaa. Ja ei siinä ole mitään pahaa ajatuksessa, että tarjotaan turvaa henkilölle, joka sitä tarvitsee, tietenkään. Mutta heidän elämä on aika lailla sillä lailla taputeltua. Heille ei ole annettu selkeitä haasteita. Mun mielestä yhteiskunta, joka ei aseta haasteita ihmisille, vaikeita, välttämättömiä, mutta mahdollisia, täysin tehtävissä olevia haasteita, niin se on yhteiskunta tekee jotain väärin. Ja sitten nämä henkilöt rupeaa hakemaan niitä haasteita muualta, uskonnosta, jengeistä, näin edelleen. Ihmistä täytyy haastaa elämässä, että me pääsee eteenpäin. Joka päivä on niitä haasteita. Sitten kun me ne saavutetaan ja tehdään ja hei, mä sain jotain aikaiseksi, siitä tulee parempi fiilis, siitä pääsee eteenpäin. Minä pystyn oppimaan tämän asian, minä pystyn saamaan tämän koulutuksen, minä saan tämän työn tehtyä, minä saan leivottua tämän kakun, whatever. Tarvitaan tällaisia haasteita ja siellä ei ole yhteiskunta laittanut monillekaan näistä tulijoista ja ryhmille yhtään sitä, että hei, tässä on haaste, johon sinun täytyy selviytyä. Jos et tästä selviydy, on paska juttu. Mutta kun tästä selviydyt, sun elämäsi on parempaa. Ja tätä ei ole onnistuttu tekemään, jolloin sinne voi jengi vaan tulla sanoa, että hei, kaipaa kunnon haasteita, tuuppa tähän jengiin ja tapa muutama kyttää, niin sen jälkeen sun elämässä on parempaa. Ja sitten kun vielä valtio promotoi näitä käytännössä, paitsi tällä edellä mainitulla asenteella, mutta sitten niin kuin juhlistamat, oi miten hienoa taidetta ja tämä on tämä näin, niin kuin, jossa ylistetään näiden jengiläisten sosiaalisia vaikeuksia, niin on se sitten milloin räppimusiikin kautta, mitä Suomessakin on nähty, eikä mulla ole räppiä mitään vastaanpäitä, tai jonkun muun tällaisen taiteellisen kulman kautta, niin kuin ylistetään, nostetaan jakkaralle. Samaan aikaan valtio potkii itsensä alaspäin, että ei me nyt heille mitään mahdollisuuksia tarjota, ja samalla valtio projekti, hei, olisiko tänne jengi juttu? Hei, sua voisi kiinnostaa tänne jengi juttu. Tämä voisi olla just sun juttus. Ja sitten me ollaan tässä kusessa.
Mutta joo, mansikoita ja omenatarhoja, Ruotsia ja Ukrainaa ja aika perkeleen epärehellistä keskustelua siitä, mitä näitä ongelmia lähdetään, mutta eliminoidaan se mahdoton. Ja katsotaan, mitä jää jäljelle. Sieltä voi löytyä hyviäkin kysymyksiä. Se piti saada nyt tästä mielestä pois ja perseen suti, pitääkö sitä taas hiuksetkin pestä. Niin se vissiin on, se on moro.